jälleen kerran olin tuhannut edellisestä jutusta saamani palkkion viina ja hevosen. Olin jäänyt yöksytoimistoni selvittämään päätäni, kun hän aamulla puhelin soi. Se olikin ollut hiljaa jo liian kauan. Soittaja oli Tuomas Berg, sukuisa hyljeksimä entinen gangsteri, jonka pää ilmeisesti kestänyt raskasta ammattia. Mies pyysi minua tapaamaan hänet läheisessä baarissa. Herra Berg oleta. Teitä ei haitanne, jos polta. Olette siis Belma. Hauska tutustua. Kuinka tunsitte minut? Sä olet ennen vanhaa aika paljon tunnetumpi kuin nykyään. Asiahan koski vaimoani. Niin, hän on kadonnut. Minulta on jo pitkään kadonnut arvotavaroita. Viimeinen tikki tapahtui tänään. Heräsin sohvalta vaatteet päällä, en muista edellistä illasta yhtään mitään. Lisäksi arvokas sukukalleutemme sormus oli kadonnut. Aion antaa sen häälahjaksi serkulleni ja sillä lepyttää hänet. Hän ei nimittäin pitänyt ammatinvaihdoksesta. Niin. Viimein kun pääsin sohvalta ylös, näin pöydällä vaimon jättävän viesti. Siinä luki, hyvästi emme tapaa enää. Sitten päädyttekö, että vaimonne varastasi tällä tavaroita? Se on mahdollista. En usko sitä. Hän ei uskaltaisi tehdä sitä minulle. Katso, mitä voin tehdä asian hyväksi. Tässä on vielä kuva vaimosta. Herra Berg, teillä on puhelu. Suoka anteeksi. Berg? Terve, serkkuseni. Haloo, Erik. Kunnat vaimosi on kadonnut. Juuri sinut minä halusinkin nähdä. Mitä on tapahtunut? Mieheni. Hän kävi minun käsiksi. Hän huusi minulle, että minä olen vienyt hänen tavaroitaan. Minä kiesin kaiken, mutta hän tarttoi minua kurkusta kiinni ja kuristi. Yritin päästä irti, mutta sitten hän löi minua ja minä kaaduin tajuttomana tuolille. Tiedän myös jotain muuta, mitä sinä et. Mitä tiedät? Kerro heti, missä hän on. Rauhoitu. Minua ei kiinnosta, mitä teidän välinäni on tapahtunut. Tämä minun täytyy sinulle kertoa. Sinun vaimollasi on rakastaja. Tiedätkö hänen nimensä? Kyllä vain. Hänen nimensä on Johannes Belman. Kun heräsin, hän oli kääntynyt minun selin. Otin pöydältä vaasin ja löin häntä takaraivoon. Mitä makaa sohvalla tajuttavalla. Tule, lähdetään. Tule, äkkiä! Tule, auto odottaa. Kiitos, rakas. Hyvästi. En tiedä, mikä tuossa naisessa veti minua puoleensa. Ehkä meissä oli vain jotain samaa, mutta kaipasimme hyviä eri asioita. Hän kaipasi seikkailuja ja kalliita koruja. Ei muuta. Minä taas halusin vain nousta laivaan ja unohtaa kaiken entisen.